No niin, moikka moi ja Villehän täällä taas pelailee ja peli The Goat Simulator. Iäikkunen vanha peli, mutta enpä koskaan pelannut, mutta nyt pelataan. Aha. Noihin ei pääse. Joo, pitää ostaa jotain. Pääsekö? Sinne pääs. Noniin, sitten. Räsynukke, nuole, juokse, kävele. Täydellinen laskeutuminen X-llä vai niin? No, eihän siinä. PlayStation 4 peli siis kyseessä minulla tässä. Okei. Okay. Tuolla on tommonen. Saako tuu pois sieltä? Mitä nää huutaa? Okei. Mitä? Heitti voltti. Okei, selvä. Mikähän tässä pelissä on niinku semmoinen niinku tarkoitus? Aha, se räjähti koko auto. Molemmat autot, oho. Hyppytorni, trampa. Okei. Okay. Vesiliukumäki! No niin. Katso äiti. Justiin, se ihan ihme peli. Mitä tää? Pusketaan tuota. Ei se osu. Puskuvas se kolmella S:llä, okei. Okay. Aivan. Jäi rekan alle, okei. Okay. Auto-onnettomuus jäi rekan alle. En halua mennä nyt mihinkään seuraavalle alueelle. Miks se tolleen menee tolleen? No nyt. Joku riippuliitee. Pelaako joku oikeasti tämmösiä pelejä? Pääseekö sitä yli? Ei, se tämä seinä hyppy, okei. Okay. Mitä tässä niinku voi tehdä ja mitä tässä niinku pitää tehdä ja... Pusku valopylväs. Kiivetäis tänne hypputorni. Hypihän nyt. Noin. Hei pää tonne. Ihan ihme vuohi kyllä. Okei, okay. Noita voi kerätä. Okei. Okay. Pitääkö tuon rampalle hypätä? Voikohan se hypätä? Tossakin on tuon rampa, tohon voi pudottaa tuon. Oh, uudestaan ylös. Boom, boom. No. Sä
Että rampake on kyllä ihan turhake. Ei se, on tuolla tikkaatkin. Nyt se taas menee tuolleen... Menee sinne perse, mutta takapuoli maassa. Noho. Ei ole yhtään hankala hallita. Yhtään hankala hallita tämäkään pukki sieltä. Anteeksi, kirosana tuli. Ei pitäisi käyttää tuolleen sieltä. Täytyy blurrata se. Kiipeähän nyt. Suipas. semmosta se. Käyttö. Voiko tätä ohjata? Mihin se nyt se spouas nyt johonkin? Mikä toi? Aloita aikakoe. Jos haluat aloittaa aikajuoksun, yritä saada mahdollisimman paljon pistettä 60 sekunnissa. Kyllä! Okei. Okay. Ladataan. Mahdollisimman paljon pistettä 60 sekunnissa. Mitähän niitä pisteitä nyt kerätään sitten puskemalla ja hyppimällä ja... Puskee tolloin, kun aina väärää nappia. No hirveesti tulee pointseja, kyllä ei niinku paljon mitään. Stop-merkki kummo. Pusku postilaatikko. Jäi rekaa alle, yritin puskea sitä. Eihän tässä saa pisteitä. Nyt ukko. No eikä. No justi, sehän lähti. Justis. Aikakoe loppui, selvä homma. Suuli aika surkeet pisteet varmaan. No. Eipä nyt ollut häppöinen homma sekään, mutta no joo, sitten mitäs täällä muuta. Tästä täällä niinku voi synny uudesta, aloita komennot, asetukset, päävalikko. Pokelastaa toisto. Toista paikkaa. Hyppää, puske, pyöritä ilmassa, liiku. R2 on puske, niin mä hakkaan tuota R1 aina kun mä yritän puskea. Se on R2 on se pusku eikä R1. Jotain se tekee tuolla R1. L1. Okay. Ei kai siinä sitten sen kummempia kuin... Kuka oikeasti? Se alkoi itkemään. Mitä tapahtui? Ilotulitusraketti heitti sen ilmaan. Mitähän se nyt tapahtuu? Ei se vaan pudota mätkä. Tämä lento aika normaali. Okei. Okay. Keitotaan. Menehän nyt. Se jäi siihen. Tätä toinen.
Ei kun niin voi sillä hypää. Mistä tätä ajetaan? Onko tää nyt hankala? No. Rengas, että... Ottaaks ees vauhtia juttu? Anna mennä, pukki! Justee. Pois siitä päältä. Annetaan skeittailu olla. Okei, sitten lähdetään kahtelemaan. Tuolla on huvipuiston laitteita. Siellä on vettä, tuossa on raketti. Tuommoinen kohan heittäisi, hyppää tuommoiseen rakettiin, niin heittääkö se sitten vaan ilman? No niinhän se tekee. No niin. Voi pukki. Oi. Ylös sieltä nyt. No niin, hyvä. Reippaasti nyt ylös. Jaksa aina olla tommonen räsynukki kytki. No okei, selvä homma. Kai tässä vielä huvipuisto kahtomus. Kyllä tää peli taas olla tässä. Tämmönen kuihaa, no. Mitä sä teet? Sä vaan kaadut yhtäkkiä. Ennät nootot räjähtää, kun tää puskee. Ei ne räjähtää näköjään aina. Räjähtää. Sit se ottaa hirveet ilmalennot, kun lentää sitä räjähdyksen voimasta. Don. No niin. Menkää sitä pois sit. Pomppulinna. Toi ukko jäi muhun kiinni. Päästä irti. Pomppulinna. Noo. Tää pukki saa ihan uskomattomat vauhit aina näissä kaikessa. No niin. Sitten se lyö päänsä. Tuohon. Mikä toi nyt on siis? No, roller. Roller. Ei kun toi. Roller coaster. Mikä tää nyt on siis? Miksi se tuu mieleen? Vuoristorata. Okei, sitten. Kas tuolla on tuo härkä. No niin, nyt se heitti mut veteen. Mitähän täällä tapahtuu? Se leijuu siinä kieli ulkona. Ei tarvitse tälleen tämmönen... No joo. Okei. Okay. Ei se mitään. Sitten... Mennään tonne. Te jonotatte sinne, mä vaan meen sinne. Kyytiin. Kyydissä. Jos katsoo maisemia vielä vähän ja... Sitten tuli testattua tämä peli. Kyllä ihme pukkipelejä ne oikeasti tekee. Ja jengi oikeasti pelaa näitä pelejä.
No eipä tässä nyt mitään ihmeellistä on. Tässä pitää ihmeellistä tässäkin. Tee onnistuneesti voltti eteen tai taaksepäin, mutta on tommonen niinku tehtävänä. Mä teen monta volttia, no niin. Oho! Tuli kaksinkertainen etuvoltti. No nopeetahan nyt se hyppiminen. No niin. Sitten tommosena reporankana sieltä taas. Etsi kaikki kultainen vuohipalkinnot. En etsi. No niin. Joo, kyllä tää oli nyt tässä. Jää sää lillumaan sinne veteen. Mä lopettelen tän videon nyt tähän. Mene nyt sinne päin vaikka sitten. No niin, hyvä. Pääsit sen tän pois sen. Joo, eiköhän tää ollut tässä. Etsi kultainen vuohipalkinto. Täytyy joskus etsiä nämä. En nyt jaksa niitä etsiä. Joo, siinä on mun patsas. Vuohipatsas. Okei. Elevä homma, eiköhän tässä ollut. Kieli roikkuu vuohella ulkona ja hän on niin. Bää, no, bää. Bää. Bää, no niin. Elevä homma, heippa, tää oli tässä. No niin, hei hei.